Bienvenidos a mi nuevo video! Me ollaan täällä Espanjassa ja meikä tekee Interbagia. Tää on aika paljon pyydetty ja siellä löytyy jonkun verran Exceli. Aika samalla niin kuin viime vuonna, mutta katsotaan mitä siellä on. Ensimmäisenä puttiputterit. Meikällä Aviari DX. Seppo Paju arvostaa. OG. Jotain sinne päin. Mä ainakin leikkaan. Tosi suora kiekko. Nää on vähän kuluneita. Meikä pyörittelee näitäkin ympäriinsä. Homma on uusia, vanhat kuluu. Sitten on suoria, on täydellisiä ja menee aina kori. Aina. Elikkä otetaanpa semmonen mielikuvaharjoitus. Elikkä avausheitto ei ole päätynyt ihan oikeaan paikkaan. Ollaan tämmöisessä paikassa, mikä nyt on todella epätodennäköinen, että oltaisiin jossakin tämmöisessä niin kuin etäällä korista. Mutta mulla löytyy siihen työkaluina Excelin kekkoja, nää on semmosia Pardon Approach. Mä käytän näitä suoriin antsoihin. Nää itse asiassa pitää linjan tosi hyvin. Ja pystyy pistää hyssyyn, pysyy hyssynä, suora, pysyy suorana ja antsoihin, pysyy antsassa. Tähän väylään mä valittiin tän Excelin, koska tää on 95 metriä, midarille ihan ok, mutta Excelin kekko aika nopea ja liitää aika hyvin. Ja ei ole ihan liikaa tuulta, tää on aika neutraali kiekko. Niin tommosen pieneen hysseen kun pistää, niin se pysyy aika suorana ja siinä on kuitenkin sun varmasti pysyy siinä suorana. Ja no, niin kuin näkyy, niin menee aika lähelle, että toimii oikein. Tässä on esimerkki tilanne. Korilla on 50 metriä matkaa about vähän ylämäkeen. Me kattais Excelin tämmösen approach-kiekon. Pystyy heittämään ehkä vähän loivaa hysseä tällä. Tosi suora, neutraali kiekko. Pystyis pistää kyllä antsanakin, mutta siinä on tää puu vähän niinku edessä. Mut pitää linjan tosi hyvin ja meikän varma valinta tämmösiin 40 sinne 130 asti, jos on vähän myötästä. Jos tässä tuulee, niin kuin täällä Espanjassa näyttää tekevän, niin meikä ottaa Aviar X3, paljon ylivakaampi. Tässä esim. Pystyis pistää semmosen korkean hyssen, tipahtais vasemmalle alas. Paljon liidottomampi, eli ne lähellekään yhtä pitkälle. Ja tällä meikä tykkää kans pistää forea. Elikkä tuntuu tosi hyvältä forelle ja pystyy pistää sinne, mitä mä sanoisin, ehkä mukavasti 70 asti sille, että käyttäisi. Mutta niin, liidottomampi, ylivakaampi, pystyy käyttää vähän eri tavalla. Flexeihin kanssa. Ja sit mulla on vielä tämmönen vielä ylivakaampi Kaiman, tämmönen midari. Täällä mä oikeastaan lähestyn kämmenellä suurimmaksi osin, että suoria foreja näillä ja sitten ylivakaampia tällä ja vähän lyhyempi vielä tällä. Siinä on oikeastaan meidän lähäriosasto. Jonkun verran saattaa putteritilla vaihtua, mutta katsotaan ehkä kesänä uudestaan sitten, minkälaiseksi ne on muuttunut, nämä meidän varastot. Sitten tässä tämmöinen low ceiling. Meikä ottaisi Kaimanin. Tästä painaisi forella. Tähän fire on ehkä vähän liian nopea, niin se painaisi ehkä pitkäksi, mutta tällä semmoinen niin kuin kiva loiva hyssä. Kaimani verrattuna monen muuhun tämmöiseen NS-ylivakaaseen kiekkoon on kuitenkin vähän liidollisempi ja vähän nopeampi ja tämmöinen niin kuin tai niin jyrä. Tässä on semmoista niinku suoruutta ja semmoista maltillisuutta kanssa. Niin meikä tykkää tällä pistää forea. Ja tää menee kans tosi hyvin tähän fore käteen. Elikkä istuu, meikä tykkää aika flatista profiilista kämmenelle. Mut tästä pistää semmoisen flatiin, lähtis vähän feidaamaan ja istuis mukin viereen. Sitten midareihin. Mullahan oli Kaimani, mutta sitten mulla on aika sama setup kuin viime vuonna. Elikkä mä heitän rokeja ja roki kolmosta. Ja sit mulla on vielä tuo Excelin uusi. Rehellisesti sanottuna en ole vielä ihan liikaa päässyt heittämään tätä. Aika paniikka on. Ja muistuttaa ehkä vähän ylivakaampaa rokia. Roki X3 oli aika lähellä, ainakin omasta mielestä. Elikkä taas semmonen ylivakaa roki kolmonen. Sitten alivakaampia. Nää siis oikeastaan meikällä ihan sama, onko tää Torseries, onko tää nyt joku, mikähän MacBetin muovi se oli, vai onko DX. Elikkä näitä siis tulee kulutettua kesän mittaan. Tää taitaa olla uusin näistä. Sit siinä on vähän vanhempi, sit vielä vanhempi. Tää itsensä Joel Tyni pippas meikälle. Ja sitten vielä kaikista vanhin. Elikkä tää on tosi alivakaa. Ja sit pikkuhiljaa tää on aika suora, flippaa vähän yli. Ja siitä taas ylivakaampi ja ylivakaampi. Ja sitten näistä se ylivakaampi versio on toi uusi Excelin kiekko. Ja sitten tuo Excelin kiekko kuluu, niin sen jälkeen mä rupean noitakin kierrättää. Elikkä näitä pystyy kierrättämään. Meikällä on isoistakin kotona tämmösiä. Toimii erittäin hyvin metsäpilleissä. Avoimella kanssa myötä tulee vähän ne alivakaampi kiekko. Niin kuin tää.
Elikkä siis, kaikki alkaa tolla. Tästäkin on matkaa 80 metriä, kääntyy vähän tuonne vasemmalle. Tuossa on toinen pikku gäppi. Ei tahdo heittää putteria, kun tää on vähän ylämäkeä, matala katto ja sen verran tiukka toi väli ja pitkä matka. Niin me ei kattaisi tähän, tai Exelin kieko. Tekee sitä tuulta kanssa aika hyvin. Verrattuna niihin muihin rokeihin, niin tähän pystyy laittamaan aika paljon jerkkua, että flippaa liikaa yli. Mutta tällä meikä pistäisi tuohon suora, se pitää sen lopussa feidaa, istuu siihen kannon viereen, eli korin viereen. Sitten välidrivereihin. Meikällä on 1, 2 kasinopeuksista, eli Exceliltä uusi, aika suora, vähän alivakaa. Tää on vielä proto, eli tää saattaa vielä vähän muuttua, ja sitten on tiippari kolmonen. Tää proto on vähän alivakaampi, eli varsinkin myötätuuleen, niin kuin nyt on, pystyy pistää hyvin. Ja sitten metsäpilleissä pistää vähän kevyemmin, niin flippaa suoraksi, vähän saattaa käyttää yli ja pitää hyvää linjaa. Ja sitten voi olla vähän tuultakin, niin pystyy käyttämään tiippari kolmosta, vähän ylivakaampi tosiaan. Ja molemmissa aika samanlainen profiili, aika flätti, menee ainakin meikälle hyvin tuohon käteen ja lentää myös pitkälle. Sitten ysinopeuksiset, jotkut laskee ne distasepannuihin, jotkut väylädrivereihin, mulla on väylädrivereita. Niitä on muutamia kappaleita. Taitaa olla 3 tunderia ja 1. Eikö tossahan vielä nuokin? Niitä on 6 kappaletta. Lähdetään alivakaammasta. Joskus tilannut tämmösen tunderin. Tää on aika vanha ja nimmarikin on vanha. Tosi alivakaa. En oo kauhean monta alivakaampaa tunderia heittänyt kuin tää. Sitten Jeremy Collingin tunderi. 2019 ehkä. Taisin pelata jossain Euroopan Openissa, niin tää sieltä muistuu mieleen. Tosi suora, pistää hysseen, flippaa suoraksi. Saattaa kääntää vähän yli, jos pistää enemmän voimata heittää vastatuuleen. Semmosia, tällainen ehkä kaikista pisimmät heitot näistä tundereista. Sitten aika uusi tunderi. Olisiko ollut viime vuoden in the bagissa? En ole ihan varma. Mut vielä ylivakaa. Ja sitten siitä, tää on Fire. Tää on vähän ylivakaampi tosta, mutta ei ihan kauheasti. Tää menee tosi hyvin forelle. Elikkä semmosia suoria, vähän ylikääntäviä ja vielä varmasti feidaavia foreja tällä. Aika flätti profiili kans. Sitten faffit. Meillä on 2 kappaletta. Alivakaampi, kulutettu tää flippaa, varsinkin vastatuuleen. Forella kans pystyy pistää. Vähän pykälä ylivakaampi kuin toi aikaisempi Fire. Ja sit vielä meikä kaikesti Jyri-Fire. Elikkä näitä meikä haluaa pitää mahdollisimman ylivakaana yhden näistä. Tää toimii siinä. Eli forelle suurimmaksi osin, mutta kans backeri flexeihin. Todella ylivakaa. Voi luottaa. Ja sitten lopuksi distansepannu. Meikän yhtiä lemppareita. Niitä on 7 kappaletta. Nää taitaa vaihtua tässä jossain vaiheessa. Elikkä dessuja kaikki tällä hetkellä. Alivakaista ylivakaaseen. Saattaa olla vanhoja tuttuja, uusia tuttavuuksia. Taitaa ollakin. Kaikista alivakain. Tää taisi olla viime vuonnakin. Meikä rollerikiekko. Tosi hyvä myötätuuleen. Tästä itse asiassa pystyisi pistämään aikamoisia siivuja. Todella alivakaa dessu. Kulunutkin stämpit kaikki pois. Sitten 2x1. Original. Tällä mä heitin sen eka kertaa. Tosi alivakaa. Tykkään käyttää forelle. Flippaa hyvin yli. Ei ole kuitenkaan liian rollerikiekko tai semmonen liian alivakaa. Niin kuin toi ensimmäinen. Sitten taas vähän ylivakaampi Apöllön silmä. Jukka Tyni, keksin jo homma. Siinä on tämmönen pöllöstämpi. Tosi hyvä dessu. Mä veikkaan, että pisimmät heitot näillä kolmella. Tai itse asiassa näillä kolmella. Tälläkin on heitetty 2-2-1. Ja nää on tosi samanlaisia. Näitä pitää olla parin bagissa. Nää on meidän kaikista pisimmän lentävät kiekat varmastikin. Sitten alivakain näistä halodessuista. En ehkä luottaisi vastatuuleen niin paljon tai sivutuuliin. Tää kuitenkin flippaa, tää on melkein niinku distasen pannu, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten 2 aika uutta. Toiseksi uusin ja sitten kaikista uusin. Ja näillä meikä luottaa kaikista eniten, kaikista kovimmissa tuulissa. Hysset, antsaflexit, kaiken näköiset distasen pommit hoituu näillä. Kiitos!
Hei, kiitti, että katsot videon. Ja näitä saattaa tulla pari tässä kesän aikana, heti kun Excel saa lisäkiekkoja meikelle bagiin. Mutta tilahan kanava, tykkää videosta ja käy tsekkaa dropparin kanava. Ja kiekkoja saa lisää droppari.fi. Kiitos.